Terveiset Seinäjoelta. Iso kiitos tästä hienosta tunnustuksesta. Me ollaan kovin iloisia ja ylpeitä tästä ja arvostetaan tätä tunnustusta kovasti. Hyvä henkilöstökokemus on meille erittäin tärkeä asia ja me uskotaan, että se vaikuttaa myönteisesti meidän kaikkeen toimintaan ja tuloksiin. Ja sitten voi johtua tämä hieno tulos. Tämä on itse asiassa kiitos kuuluu meidän koko henkilöstölle. Meille jokainen Inton työntekijä rakentaa sitä meidän omaa vahvaa toimintakulttuuria ja osallistuu sen kehittämiseen kaiken aikaa. Eli kiitos henkilöstölle tästä. Näitä tekijöitä tämän tunnustuksen taustalla, niitä on varmasti tosi monia ja vaikea nostaa sieltä yhtä yksiselitteistä syytä, mutta ehkä nostaa kolme asiaa nyt tässä. Ensimmäisenä niistä meidän yrityksen selkeä perustehtävä, eli Into on olemassa yritysten menestystä varten ja tämä on tosi merkityksellistä, tärkeää työtä alueen yritysten ja alueen eteen ja uskon, että se osaltaan vaikuttaa siihen, että meidän väki on innostunutta ja omistautunutta tälle tekemiselle. Toisaalta myös niin kuin meidän selkeät tavoitteet, ne on tärkeitä, mutta sitten jokainen voi kuitenkin itse vaikuttaa sen työnsä sisältöön ja niihin keinoihin, millä niihin tavoitteisiin sitten päästään. Ja kolmantena nostaisin esille osallistumisen ja yhteistyön, eli meillä jokainen tuo sen oman osaamisensa tähän tämän yhteisen päämäärän eteen ja on siten niin kuin mukana rakentamassa tätä Inton toimintaa kaikella lailla.